on the ice to get on the board first. That first goal is so critical. Make the opponent chase the game. Tries to get it to Pisek. Steps into the offensive end. Here's a short pass to Noin! No, se maksaa maalin sitten. No, jumalauta. Se maksoi maali. Kallis pelaaja. Tuo kaikki on siellä vitun kaikkien keskellä. Miksi sitä vittu aina sitä kiekkoillekin sellasen, joka on sellasen jotain muuta? Vittu, kun kaikki on kiekkoa! Vielä ja vielä. No se, kyllä yritin. No! Let's go! Vittu mikä lähtee ihan tosta. Tää lähtee kaikki tai tänne vittu ruskee vittu! Paskempaa maalia vittu ikinä tehny vittu. Vuoden maali. Nyt se voi, kun mä oikeuttaa taas sen, että se voi taas vedellä tuolta miinuskulmasta, kun loppuu enemmän. Niin se. Oi. Ränni. Ränni. Uhrautus. Jumalauta! Mikä? Mikä vittu maali? Nyt on vittu vuoden maali. Vuoden maali. Niin upea avauskin, että. Nyt oli kyllä niin upea maali. Tää aukko ei. Nyt oli vittu vuoden maali. Mädys ja jää. Kyllä tiedä missä tämmönen tapahtuu, mutta... Jumalauta vittu, tarvii toisen chanssin vittu, et saa tosta sisään. Tein ainakin boksi. Hyvä. No. Tää lävähtää sinne vittu. Eikä. Näyttötallennusvalinnat, eli Shore-nappulaa. Ja sit sieltä oikealta meet sisällytä mikrofonisi äänet. Tää taitaa olla ihan eri pleikkareit. Ja sisällytä äänichattin ääni. Mä saan täältä, kun mä painan Shore-nappulaa, niin muu tulee tämmönen alavalikko. No sit se on siitä, että sulla ei sallittu ryhmään äänenjakoa. Äänichat. Ryhmä. Vittu, äänichat. Siihen missä me nyt ollaan. Yksi täppä siitä keskinäppäimestä. Siis, mä esittääks tää tyhmää vai niinku? Mä oon onni ostanu pleikkari. Mikä satana appina siellä? Tee nyt pit kaikki tekseni. Ai ne sitä vitun peliä vaan. Tö sytittääkö se? Tytälä vinkkuu noin renkaat. Lähti kirjo. Pumppaa oikein. No niin, ottaa sille. Pumppaa renkaisiin ilman. Kenen palkeet tuolla on vähän aika tyhjiä. Ai. Valmistanut vittu. Ihan tyhjä. Paina valmistanut. Lähti kuulla pihalta.